Eli asioita, joihin mä haluaisin kiinnittää huomiota tässä videossa, niin ensin on se sopivan tasoiset saalisärsykkeet pennun motoriikan tasolle. Toinen, mihin mä haluan kiinnittää huomiota, miten ohjaaja pelaa, kun meillä on vain yksi lelu tässä meidän pelikentässä käytettävissä. Tämä on myös yksi tärkeä osa, mitä mä tänään käyn läpi, eli miten me saadaan se leikki kulkemaan osasta toiseen. Eli monillahan on se haaste, että sit kun se koira saa sen lelun, niin se ei halua enää palauttaa sitä, ja sitten monet päätyy pelaamaan kahdella samanlaisella lelulla, joka ei ole mun oma lemppari. Se on semmoinen, että mä käytän sitä, jos on pakko, mutta jos ei, niin mä en hyödynnä sitä, vaan mä haluaisin, että me nimenomaan pelataan aina sillä yhdellä kivalla, ja koira tuo sitä mulle sen takia, että se haluaa sen seuraavan leikin vaiheen. Niin tässä ohjaaja pelaa sitä tosi hyvällä vanhan koiraharrastajan rutiinilla, että vahvistaa pennulle sitä, että nyt kun sinulla on se lelu, niin onpas kiva, kun tuot sitä minulle päin. Ja sitten vielä yksi asia, mitä mä haluan, että kiinnittää huomiota tämän videon aikana, on se, että miten ohjaaja sopivasti vähän haastaa sitä pentua silloin, kun se ei tuotakaan sitä, mitä me halutaan. Tässä on sitten kaikki ärsyttävät höpötykset tuolla taustalla, että koittakaa nyt selvitä, kun mä siellä hihkun, kun se on niin söpö se pentu. Mutta katsotaan taas se video läpi, ja sitten mä vielä kerron, että mitä siellä tapahtui, mikä tässä oli sellaista, mitä mä toivoisin, että ihmiset hahmottaisivat tämmöisistä pienistä palasista se lähtee se kokonaisuuden rakentaminen. Olenko vähän portsu? Eikö vähän portsu?